Kristiina. Ja tässä on meillä yksi kummihevonen Liisi. Ja Liisa on yksi meidän 3 kummihevosesta. Kaikki on Suomen hevosia. Ja meillä on tällaisia kummikohteita. Liisin kummikohde on Muuramen nuorten kuntouttava työtoiminta. Ja he on käynytkin täällä jo Liisiä tapaamassa. Ja se oli Liisille mielestäni aika hyvä kummikohde, koska Liisi itsekin opiskelee uutta ammattia ja välillä on haasteita siinä. Eli Liisistä tulee hevosavusteiseen toimintaan meille hevonen ja ravihevosen ura jää taakse. Ja sitten meillä on kummihevosena Mökinhelmi. Liisin nimi on siis Anlia. Mökinhelmi on sitten kummihevosena sellaiselle kohteelle kuin Mannatupa täällä Muuramessa, joka on seurakunnan ylläpitämä sellainen vähäosaisille apua tarjoava, kristillisiä arvoihin pohjaava, että sinne voi mennä ihan käymään, niillä on semmoinen tila tuossa Muuramen keskustassa. Ja sitten meillä on vielä Teppo-hevonen kummihevosena, ja Tepon kummikohde on Huhtasuon Ilonatalo. Ilonatalo on sellainen, niitä on ympäri Suomea, mutta meillä on vaan se Huhtasuon talo kohteena, semmoinen ikäihmisille suunnattu asumisoikeus, hyvin yhteisöllinen asumisoikeustalo, missä heillä on sitten paljon yhteistä toimintaa ja heille halusin tarjota sitten tällaisen mahdollisuuden. Meillä on ollut oikein mukavaa, että he on käynyt täällä tutustumassa täällä meillä kummihevosiinsa ja harjaamassa ja osallistumassa ihan hevosten arkeen. Ja mun mielestä se on melkein parasta, mitä me voidaan heille tarjota, että saavat olla osallisena siihen hevosen normaalielämään, mitä sen hevosen kanssa tehdään. Että on ollut tosi mukavaa ja tapaamisia on sovittu jatkoonkin ja ovat tosi innokkaana mukana, kuten myös me Liisin kanssa, että mulle itsellekin tää on tosi antoisaa toimintaa. On kiva olla mukana.